Eli kyseessä on 3D-mallinnusohjelma nimeltä Sculptris, ja lähestymistapa on vähän toinen, mihin ollaan totuttu. Eli tässä on valmiiksi meillä tällainen pallo, jota lähdetään muokkaamaan. Me voidaan panoroida tätä pitämällä Alt-näppäin pohjassa painamalla oikeita hiirennappia, tai sitten jos käyttää vasenta hiirennappia, niin voidaan pyörittää tätä ja katsoa tätä palloa joka puolella. Täällä on Draw eli piirtotyökalu. Näitä kannattaa kokeilla sitten itse, että miten nämä toimii, mutta mä aloitan tällä Drawlla ja oikeat hiirennappia painamalla mä pystyn tekemään tällaisia aukkoja tai painaumia tähän kappaleeseen. Jos mä haluan tehdä ulospäin vetää, niin sitten vasenta hiirennappia. Eli tässä mulla nyt on silmän painaumat ja sitten kulmat. Niin kuin näkyy, niin vähän epätasasta jälkeä tulee, niin täällä on tällainen smooth työkalu, millä sitten voi vähän pyöristää näitä pintoja. Ja kuten näkyy, niin mä teen vaan toiselle puolelle tätä, eli tässä menee keskellä symmetria-akselia. Sitä apuna käyttäen sitten pystyy tekemään molemmat puolet yhdellä kertaa. Sen ominaisuuden saa myös pois, mutta tässä tapauksessa, kun mä kasvoin ja yritän mallintaa, niin se on varsin hyvä työkalu. Otan tällaisen grab, eli tartu työkalun käyttöön ja teen tälle kaverille nenän. Noin. Ja sit vastaavasti mä voin työntää sisään oikealla hiirennapilla. Saadaan nenäreijät kohdille. Hienoa. Mä painan vielä vähän näitä silmiä tonne enemmän sisäänpäin. Noin. Sitten suun vuoro. Vähän teen tälle leukaa lisää. Reilusti, otetaan vähän voimakkuutta pois. Vähän tyylikäs leuka kaverille. Noin. Ja sitten maalataan suu. Ja silotellaan. Silotellakaan. Ctrl-Z:lla voi kumota sen, mitä teki. Sitten kriistyökalulla voi tehdä tällaisia uria ja tehdään sen avulla sitten tää suu. Vähän saadaan ikään kuin huulia tohon. No, komea naama on. Hyvä. Naama näyttää hyvältä. Tehdään vielä tyylikkäät hiukset. Käytän siihen tätä grab-työkalua. Kunnon piikkitukan. Otetaan otsa. No. Noin. Vähän pienempää tukkaa kuitenkin. Hyvä. Sitten kun tää näyttää valmiilta, niin voidaan valita materiaali. Sovitaan, että no. Ei, on komeen näköinen kyllä tällainen metallikuula, mutta tehdään huvipuistoa vaikka tästä joku naama ja otan tällainen muovinen pinta. Hienoa. Sitten kannattaa tallentaa tässä vaiheessa, eli tästä tallennetaan ja annetaan joku hyvä nimi. Pelle vaikka. Noin. Ja ruvetaan maalaamaan. Nyt kun ruvetaan maalaamaan, niin ei enää päästä takaspäin, ellei olla tallennettu tätä. Eli kun painetaan paint, niin sitten ei enää pystytä muokkaamaan tätä itse mallia, vaan malli on lyöty lukkoon ja nyt sitten vaan pistetään pintaan eri värejä. Hyvä. Eli nyt ollaan tehty tästä sitten tämä
malli, jota maalataan ja valitaan väri. Tehdään vaikka ihoväri ekaksi. Mikäköhän olisi hyvä. Kuvailee väri siitä ja maalataan koko roska. Niin ei tarvii kovin montaa vetoa vetää. Noin. Nyt meillä on yksi värinen naama ja aloitetaan vaikka silmillä. Tehdään silmän valkuainen. Space-näppäimellä saa tällaisen valikon, mistä voi säätää näitä pensselin asetuksia. Se on ihan hyvä olla olemassa tai käyttää. Pääsee vähän vähemmällä. Tehdään silmän valkuainen. Sinne sitten tämä värillinen osuus. Vähän isompi. Ctrl Z. Noin, se on hyvä. Ja sitten vielä musta pupilli. Noin, komea on. Kulmakarvat. Joku tumma ruskea kenties sopisi tälle meidän kaverille. Ja vähennän vähän tätä kovuutta, eli pehmennän näitä reunoja. Paksumpaa jälkeä kaivataan. Vedetään kulmakarvat. Ja tässä nyt tulee taas tää symmetri. Siinähän sitä on komea pelle meille. Ei paha, ei paha. Ja sitten voidaan tallentaa vaikka pelle. Maalattu. Näin. Eli kokeilkaa itseä, käyttäkää mielikuvitusta.